moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Viime videon lopussa mä sanoin, että tänään aamulla mä en joogaan, mutta mä en muistanut sillä hetkellä, kun mä sen ääneen sanoin, että mun entinen työkaveri tulee vauvansa kanssa käymään meillä tänään aamusta, varmaan kohta ehkä tulevat, niin mä en joogannut nyt heti aamusta, mutta mä joogaan tänään. Mä lupaan sen, ja nyt kun mä sanoin sen ääneen, niin mun on pakko tehdä se. Ja joo, mä oon tässä aamulla perus siivouksia tehnyt täällä kotona. Tervetuloa mukaan mun päivään. Rasmus heräs. Ja nyt mä alan syödä Rasmusta. Otan täältä pataattia. Kattokaa, näin kätevästi leipasin pullaa. Tommosia rahkakierrepullia tein. Mikä hymypoika täällä on? Jalat vispaa. Ankaraa vauhtia. Jaa, katoppa. Roska-auto tuli. Mä muistan kerran, kun tuli roska-auto ja sitten yöpaita päällä aamulla tässä keittiössä jotakin, mitä liet tuuskailin. Ja sit mä katsoin tuosta keittiöovesta tuohon terassilmaan, että ei hitsi, että 3 roskapussia, että nyt mä käyn äkkiä juoksen viemään. Niin mä lähdin yöpaita päällä tukka, aha, tippuko sinne? Tukka pystyssä kiikuttaa niitä roskapusseja sinne roska-autolle. Ja sitten sanoi, että täältä tulee vielä roskia. Niin sit se katsoi mua se mies silleen, joo, me tultiin noita papereita hakemaan. Kiva. Maistuiks pöytä? Oliko hyvä? Kaikki pitäisi saada nykyään suuhun. Ja maistaa. Oi, nami, pullat tuli uunista. Voi ettäkö te voisitte haistaa tän pullan tuoksun. Ai, nami. Just viimeksi eilen kyllä ajattelin, että pitäisi ehkä alkaa rajoittaa makeen syömistä. Mä oon siis semmonen ihminen, että mulle ei todellakaan sovi semmonen kaikki tai ei mitään ajattelutapa. Mun mielestä kaikkea kohtuudella, mutta kyllä niin kuin täytyy sanoa nyt tässä niin kuin kesän aikana, niin ei ole kyllä ihan kohtuus ollut aina mukana tässä mun herkuttelussa ja, mutta Niin ja hei, päätin tuossa hetki sitten, että nyt mä voisin toteuttaa teidän paljon toivoman Q&A-videon, tai osa teistä on toivonut, että tehtäisiin Q&A-video pitkästä aikaa, ja nyt mä ajattelin tehdä sen. Joten jos haluat kysyä multa, meiltä jotain, haluat tietää jotain, niin voit laittaa sun kysymyksen tähän alle. Ja nyt semmonen juttu, että mä en valitettavasti nyt tälle Q&A-videolle ota sitten kysymyksiä mistään muualta kuin tästä alapuolelta kommenttikentästä. En ota Instasta, en ota mailista, koska sit jos mä alan ottaa joka puolta niitä kysymyksiä, niin mä menen itse siinä ihan sekaisin. Joten tällä kertaa vain ne kysymykset, mitkä on tässä alla, niin osa pääsee mun Q&A-videolle. Ja en tuu vastaamaan semmoisiin peruskysymyksiin, kuten lempiväri, lempiruoka, koska niihin mä oon vastannut niin monta kertaa, löytyy esimerkiksi aikaisemmilta Q&A-videolta. Joten tällä videolla tuun vastaan vaan semmoisiin kysymyksiin, mihin en oo ikinä ennen vastannut. Joten mitä haluat tietää, kysy tuossa alla. Siellä se Rasmus hengailee leikkimatolla. Rasmus on siis semmonen, että hän viihtyy oikein hyvin niin kuin yksinäänkin tuolla leikkimatolla. Ja sit välillä kaipaa seuraa, mutta se on niin hyvä, että kun silloin tää oma juttu tässä meneillään, niin nyt jos mä menisin tohon niin sanotusti häiritsemään Rasmusta, niin mä oon aika sata varma, että se olisi silleen, että äiti, mene pois. Mutta sitten kohta se voi olla silleen, että se ilmaisee itse, että no niin, nyt mä kaipaisin seuraa ja sit mä menen siihen. Voiko se näyttää niin ressukalta yksin tuolla lattialla. Mutta siis hän viihtyy, Rasmus viihtyy tolleen yksinään touhuilee tuossa noin ja sitten se ilmoittaa jossain vaiheessa, että no niin, nyt on vähän tylsää, että tuuppa viihyttää, tuu pitää seuraa. Ja mulla on siis semmonen tapa, että aina kun Rasmus herää paikkareilta, niin mä syötän Rasmuksen ensin. Sitten me otetaan oma hetki siinä sylitellen ja höpötellään ja hassutellaan. Ja sitten me tullaan usein nykyään suoraan tähän
sitteriin, vähän aikaa annetaan maito laskeutuu ja sitten joko Rasmus syö tai sitten sen jälkeen me mennään tuohon leikkimatolle ja yleensä siinä vaiheessa Rasmus on hetken yksin siinä, koska hän viihtyy siinä yksin ja sitten mä menen vähän ajan päästä siihen ja sitten leikitään taas yhdessä, kunnes sitten väsähtää ja sitten mennään vähäksi aikaa sylitteleen ja sitten Rasmus menee päikkäreille. Ja toisinaan syö vielä ennen päikkäreitä, ei välttämättä aina, mutta joskus. Täytyy mainita nyt yhdestä asiasta. Mä sain Instassa viestin, jossa mulle sanottiin, että olenhan huomioinut, että suositukset vauvan ruokailuasennosta ovat muuttuneet. Eli enää ei suositella ollenkaan, että vauvaa syötettäisiin sitterissä, koska vauva on siinä hieman makuasennossa. Ja mä ymmärrän sen täysin ja haluankin tässä vaiheessa sanoa, että vaikka mä täällä mun vlogeissa teen jotakin, niin se ei ikinä tarkoita sitä, että tää olisi se oikea tapa tehdä tai tää olisi se nykypäivän suositus, miten asiat tulisi tehdä. Tää ei ole suositus, ei suositella syöttämään sitterissä, mutta meillä on siis molemmat tytöt on aloittaneet soseiden maistelun sitterissä. Ja niin myös Rasmus on aloittanut soseiden maistelun sitterissä ja mä en itse koe siinä meidän osalla mitään ongelmaa. Mä oon kuitenkin koko ajan niin kuin näin lähellä Rasmusta ja se ruoan määrä mitä sinne suuhun menee on ihan tuhottoman pieni. Ja mä halusin vaan tulla sanoa nyt ennen kuin mun vieras saapuu, niin nyt kun just äsken luin sen viesti, niin halusin vaan tulla sanoa sen, että niin kuin yleensäkin oli se asia mikä tahansa, niin tää mun niin kuin vlogit ja mun videot, mun ei ole tarkoitus olla se ihminen, joka tietää kaikesta kaiken ja joka niin kuin näyttää esimerkkiä teille. Totta kai mä toivon, että saisitte hyviä vinkkejä ja jotain niin kuin juttuja saisitte poimittua täältä mun videoista omaan elämään ja omaan arkeen, mutta esimerkiksi nyt tää sitterihomma, niin mä nyt sanon sen ääneen, että näin ei suositella tehtävän, koska tämä henkilö, kuka mulle laittoi tämän viestin, niin toivoi, että mä sanoisin sen tällä videolla. Ja totta kai mä voin sen sanoa vastaisuuden varalle. Muistakaa, että tai tavallaan mä en koe, että on kuitenkaan, vaikka mä teen vlogeja ja vaikka näitä todella monta tuhatta ihmistä katsoo, niin mä en siltikään koe, että on mun tehtävä niin kuin osata olla ajantasalla kaikesta tai tehdä kaikki oikein. Mäkin olen myös ihminen, teen virheitä varmastikin, parhaani yritän tässä omassa arjessani. Ja ottakaa itse aina selvää ennen kuin alatte mitään tekeä. Se pätee ihan kaikkeen. Siis somessa voi näkyä mitä vaan, niin älkää uskoko kaikkea, mitä te näette, mitä te kuulette. Ottakaa itseänä ensin selvää, etenkin lapsiin liittyvissä asioissa, niin ennen kuin annatte mitään, ennen kuin teette mitään, niin selvittäkää itse. Nykypäivän suositukset plus sitten se, että maalaisjärkeä saa käyttää. Kiitos, olen puhunut, näkeviin. Tossa. Mitä on? Se. Se meni kiinni. Äiti voi ottaa ne avaa. Kiitos. No niin, nyt ollaan jo iltapäivässä. Kello on kohta 4:30. Me käytiin Nellankaa hakeen fanipostit tuolta postilokerolta. Meni tosi nopeeta toi alkupäivä, kun entinen työkaveri tuli vauvansa kanssa käymään meillä, niin oliko se 2 vai 3 tuntia, kun he oli meillä, mutta siis meni niin nopeeta se aika, että puheijakkaa. Mutta siihen jutteluun ja Rasmukseen ja sen, mikä sen polku nimeen? Jutteluun nimenomaan. Nyt me mennään palauttaan. Miten se sanotaan? Viemään pahvit kierrätykseen. On ollut tuolla auton takana, auton peräkontissa jo jonkun aikaa. Nellankaa käymään tuossa sittarilla. Käy vaan hakee margariinia. Saako jäätelö? Höpölöpö, ei saa jäätelö. Vai mennäänkö käymään DNAlla? Joo. No niin, nyt on Nellalakin puhelin. Vähän huijasi, ettei mennä mukaan puhelinta hakemaan.
Siis sanoin, että menee tämän margariini ostamaan. Mä äiti huijas. Mä tykkään vähän juksata aineen huijata. No mä huijan Kiia, että mä sanoin, että mä saan vasta talvella sen puhelimen. Sitten mulla on kädessä se puhelin. Sitten Kiia kysyi, että mikä toi on. Sitten mä sanoin, että se on mun puhelin. Oja, esitelläänkö sun puhelin sitten kotoon? Joo, ja sitten toi popsocket. Esitään kotoon. Popsocket. Popsocket. No niin. Täällä on Rasmus syömäpuissa. Perunaporkkana maistuu todella hyvin. Nam nam. Voinko me nyt avata tämä huoleen? Voidaan avata. Sitten avataan puhelin. Otaanko se tämä? Puhelin. Oi. Se on tämmöinen, kato. Wow. Aiku hieno. Tästä näkee läpi. Se heijastaa. Niin. Wow. Menee. Mä voin soittaa, Nella lähtee tuohon kaverille, niin heti uusi kännykkä mukaan. Ja löydettiin tuolta tämmönen vanha tämmönen suoja. Ja just kato, tuossa näkyy jo vähän se. Niin on, suojakotelo. Näytäpä nyt sitä sun puhelinta vielä. Mä sain äitin, mummun, papan, iskän. Onko se saavan? Ne laitetaan sitten sekin siihen. Niin mä sain niitten puhelinnumeren. Vau, wow, näytäpä se popsoketti. Sitten näytettiin me sitä ollenkaan. Ei, tuommoinen. Hieno popsoketti. Onko se lukee keskiviikkoa 2. päivä syksyä? Joo, syyskuuta. Joo, syyskuuta. Noniin, mä soitan sitten. Joo, kun pitää tulla kotiin. Joo. Heippa. No niin, nyt on uusi puhelin äidillä. Kyllä oli tuota iloinen ja ylpeä puhelimen omistaja, kun lähti tuonne kaverille, niin tuumas vaan, että soita sitten, kun pitää tulla. Ihana. Mut joo, mä laitan tiskit koneeseen. Kello vartti yli 7 ja Rasmus on nukkumassa yöunilla. Ja mä meinasin, että rojaahan tonne sohvalle, kunnes mä sitten yhtäkkiä muistin, että mullahan on se tämän päivän jooga vielä tekemättä. Ja sen lisäksi mun täytyy käydä laittaa tonne meidän porealtaaseen klooritabletti plus sitten se suodatin vaihtoon. Sen mä teen muuten nyt heti. Ja sit mä joogaan vielä tälle iltaan. No niin, vesi näytti vielä tosi hyvältä. Mä laitoin sinne lepätuhoa ja sitten tommosen klooritabletin. Ja vaihdoin puhtaan suodattimen. Mulla ei siis ole mitään tiettyä jooga-ohjelmaa, minkä mukaan mä tekisin, vaan ihan YouTubeen meen. Ja se aikaisempi jooga-harjoitus, minkä mä tein, niin se oli joku jooga raskauden jälkeen, englanninkielinen. Ja nyt mä kirjoitin, että yoga for beginners. Niin tässä on heti ekana tämmönen yoga for complete beginners 20 minuutin koti-jooga-workout. 33 miljoonaa katselukertaa. Toivottavasti on hyvä. Joo, mä alan tekee tätä.
jookattu on tälle päivään. Mähän sanoin, että mä en jookaan. Jos mä sanon sen ääneen, niin mun on pakko jookata. Ja onneksi jookasin. Vähän meinas tulla ennen kuin aloitin, niin semmonen, että jaksaako. Mutta onneksi tein. Tosi kiva fiilis nyt. Mä tulin tänne työhuoneeseen ja ajattelin alkaa editoimaan nyt tämän päivän videota, jotta sitten aamulla ei tarvitse alkaa editoimaan, vaan voin sitten touhuilla kaikkea muuta. Kiitos todella, että katsoit tämän videon ja nähdään ehkä huomenna. Moikka!